Kyllä siitä alkaa. Ne otetaan marjakkaita alkaa kahta lähdössä juhlapäivä. 30 kälää. Koita lähdössä kävi. En ole tiedä. Oho. Paljon. Nyt kämmen. Niin, tervetuloa kolmollisuudessa päivä. Tervetuloa pyhä kolmosuudessa päivä. On sunnuntaipäivän alla. Tällä iltana. Tervetuloa kaikki omat videokava kattoo joka viikko ja haluan katsoa tätä minun alatarkia. Tämä päivä alkaa aina salatoi Jumala. 3 pyhää alkaa lukee tästä aiheessa. Ei alkaa Lähetössä kirkossa määritään vuonna 1334, että Helsinkin jälkeen se sunnuntai vietetään pyhä kolmosuolen juhlana. Pyhä päivä salamassa käytetään kirkko. Opetus Jumalan 3 yhdestä. Pyhän kolmosuolen päivä on uskotunnustajan päivä. Kai se kertoo, minä uskon Jumala, Isää kaikkevaitiassa. Ja kai se kertoo tämä uskotunnustajan päivä. Raamattu teskii puhua Jumalaa salatessa olevan se, joka veitä kaikki ihmis ymmärrystä Jumala on yksi. Mutta hän on ilmoittanut meille ensiksi esätä paikassa pyhän henki. Hän vakauttaa luolana. Lujasta ja pyhyyden usko ei käsitellä Jumalan olemasta. Tiollisesti erässä vai ihminen se ylöstellä. Hänen arvoa tekee juhlistetaan. Tämä päivä on vaikoinen ja vaikalle päiväkin on pyhä kolmosuudessa päivä. Näin tehtiin. Aloitetaan. Virsi 12.6 on kolmosuuden päivä laulu. Joo, Jumala kun yhtä. Alkulaulu ja sitten lopuissa pyhäpäivä. Pyhä 3 kertaa ja lopuissa kokouskia. Näin tehtiin. Laulu tekee oma laulu hiljaisen ääni. Ja sen jälkeen päätetään evakoimaan.
me kiitämme sinua. Me kiitämme sinua, me sinua rukoilemme, me ylistämme ja kunnioitamme sinua. Me sinua kiitämme, sinun suuri kunnia teille. Ai Herra Jumala, taivaalle kunnias, Isä kaikkivaltias Jumala. Ai Herra, kaikki korkeiva ainoa paikka, Jeesus Kristus. Ai Herra Jumala, Jumala karissa, Isä poika, joka pasata maailma sinne. Armala meitä, sinä iski ole pyhä, sinä iski ole Herra, sinä iski ole karki, Jeesus Kristus, pyhä henki kanssa. Isä Jumala kunniassa. Amen. Tämmöinen laulu on Pyhä Kolmastus. Sitten. Ja juhla jatkuu koti ylös. Ja Iritä Aukkalaskussa. No niin, eväkammekin kertoo tuo Luvossa 10. Jeesus sanoi, minä olen tosi viidenpuu. Isäni on viinitarhainen. Hän leikkaa minusta pois jokaisen oskan. Joka ei tuota hedelmää, mutta jokaisen hedelmä. Tuutava oska hän puheesta liinosta versossa, jota se tuota se hedelmä, eikä se enemmän tee. Aletinkin jo puhua, sillä on sana, joka ale. Aletin puhulle. On puhdistute ja pysykää minussa. Siellä se sana, joka ole. Teidän puhulla on puhdistanut teidän, pysykää minussa. Niin minä pysyn. Tiesä heidän oska pysyä tuotava heidän. Eikä se pysy puusta. Ja sama, että pysy tehkä, ellei tätä pysyä minussa. Minä olen viinipuu, ja te olette oska. Se, joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, tuota paljon hedelmää. Ilman minua
et saa aikaan mitään. Joka ei pysy menossa, kun on Iirin Oska. Heitetään pois ja se koivo Oska herätä. 50 tulikaa palava pohos. Jos te pysytään menossa ja minun on salassa pysyä teessä. Huolta pyytä, mitä ikinä haluatte. Ja te saatte se. Siihen minun isälle kirkas tode. Julke että tuotetaan Ruotsissa hedelmä ja ne osataan olemaan opetuslämpössä. Niin kuin isä rakastaa minua, ne ei ole minä raintaustosta. Rakastan. Rakastan ja tietää, pystykää minun rakkaudessa. Jos nolletaan känskyä, ja pystytään minun rakkaudessa, niin kuin minä olen nollotettu isälle känskyä. Pysy hänen rakkaudesta. Tämä on pyhä sana. Sitten juhlat jatkuu. Pyhä, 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 Jumalamme, aamu tuli sinumme tuomme kiitosi. Pyhä, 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 armo antajamme, laupajas Herra, kolme etenee. Pyhä, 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 autani kantaa, kun torulu eitä Herra vata istumiin. Ei kiire kuuho, kiitos se antaa, Herralle Herra, iankaikineen. Pyhä, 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 kirkkaista, vaikka silmä sinnes enää kunniaa. Pyhä ole iski, vertaus ei toista, rakas voima, kaikki vaatia. Pyhä, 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 kiitos laulu suuri. Kaikko halki taivaan maa ja meri ääreni. Pyhä, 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 armoitamme muuri. Oi Jumalamme, kolme yhtenee. Taivaalla. Kohta hartausjuhla päättyy ja kohta meillä lähellä.
Yhä kolme yhtälä Jumala. Sinä olen lahjoita meillä usko. Ja että voima tunnusta sinua. Isä ja poika ja pyhä henki. Ainoassa todellisessa Jumalasta. Pidä meidän tästä uskosta. Ja varsinkin kaikessa mikä estää syö työtä se meissä. Kuule meitä Jeesuksen Kristus, meidän Herramme kautta, joka on sinun ja pyhän hengen kanssa, elää hänessä, aina ja ikuisesti. Näin me tehtiin. Nyt on meillä tulevia juhannuksia. Juhannuksen kertoi tien raivaja on juhannuksen ja Jeesukasta. Ne ja kaksi tuleva aatto ja juhannuspäivä. Tällä juhlitetaan juhannuspäivä. Semmoisen. Jatkoi ensin sunnuntapäiväkin. Ei se juhannus, sitä ei sunnunta. Kaikki kolme pyhää. Kaksi pyhää kyllä. Niin, loppu on lähes kohta. Lähellä on kolme pyhää, vaikka näytetään 7 minuutin aikaa. 10. Tämmöinen 3. Ja 60. Kristejä ja tämmöinen. Kaupakymmenellä sekuntiin nyt.